Moikka kaikille ja nyt vähän striimauksesta ja miten sitä voi sitten tehdä ja monet tehneet niin kuin OPS-studio, miten sen kanssa tehdään noita live-striimiä, niin hyvin yleiset ohjeet on kaikille on tietysti ja tässä nyt miten Linuxilla sitä pystyy tekemään ja vähän poikkeavaa miten niin kuin monet käyttää sitä YouTubea ja yhtä palvelinta, mutta miten sitä restreamin kautta sitten voi striimata? Eli multistriimauksesta puhutaan nyt. Eli tässä nyt on... Ja näitä asetuksia kannattaa hirveästi katsoa tuolta nyt sitten... Aika monilla näitä ohjeita jo valmiina, mutta sitten täällä, niin täältä on jo sitten valittu, meiltä jo on tää, mikä mut on, tässä samassa valikossahan tää YouTube Game, mitä moni käyttää, mutta sitten tää restream.io, RTMP, palvelin, ja täälläkin on näitä servereitä ja aika monia, mitä on mut Moskova, mitä suosittelen tässä niinku käyttämään ja nopein. Tässä vaikka niitä kaikista monia, mutta siis lähin näistä on toi Moskova. Ja tässä on niinku semmoinen YouTubessa on se avain, striimausavain. Tätähän ei saa näyttää kenellekään, niin ihan samalla tää kopioidaan vaan. Ja nää pitää samat asetukset asettaa sitten itse palvelimelta sitten. Ja sun pitää olla lisäksi tili tulla restream.io palvelimella, että pystyy striimaamaan. Joo, näet hirveästi kannata puuttuu ulostulon asetuksia. No, tuollakin on kuvassa. Mä oon ite niinku käyttänyt, siis mulla olisi niinku näyttö olisi niinku tämmönen, mutta käytän vähän alhaisempaa kuitenkin, että toi on tullut toi ylikuormittuminen, mikä ollut riskinä tuossa on ollut, niin sillä kannattaa ehkä vähän alempaa käyttää. Joo, tuossa on sitten enempää. Ja sitten itse niinku käyttää no, tässä striimauksessa, niin kuin nytkin on tässä nyt äänitulona on sitten näitä eri äänituloja lähteitä on sitten niin kuin nytkin mikrofoneille on näitä pystytään erilaisia käyttäen. Katsotaan tuolta nyt sitä itse, joo, tämä nyt ei varmaan nyt mene ihan oikein. Taas tuolta, joo. Näin piti näyttää, joo. Joo, eli tässä nyt on tämä Restream-palvelin. Ja täällä nyt on tänne striimaan tunnit. Eli täällä on sitten nämä samat. Eli tässä niin kuin tämän jutun höskän alla on sitten noin. Joo, niin siis tämän höskän alla tässä streamin settings RTMP. Tän alta löytyy sitten noin. Niin tässä on nyt se palveli, mikä on valittu, joka on sillä nyt tuolla OPS-säkin myös ja avain. Eli näillä se sitten saadaan sit OPS ja se tulee myös näkyviin tähän se striimi. Sen lisäksi se sitten lähtee täältä sitten näille palvelimelle. Ja mulla on tässä D-live myös, mutta mä poistin sen nyt tarkoituksella, kun mulla näyttää, että miten sen tähän, miten tänne voi liittää. Kun mä oon kirjautunut tänne jo noihin, niin se on helppo näyttää tässä nyt samalla. Eli tää tulee tämmönen näkyviin. Tää tulee melkein kaikilla, no kaikissa tulee itse asiassa näkyviin. Se pitää antaa nämä oikeudet nyt sitten. Mutta tätä D-live. Eli tässä annetaan oikeudet nyt tänne. Nyt on D-live. Eli Restream pyytää niin kuin, tai niin annetaan nyt oikeudet Restreamille D-liveen. Eli se käyttää näitä. Ja toi Sports & News Finlandin kanava. Eli tosta painetaan. Eli nyt siellä on sitten ne oikeudet.
ja lähetys lähtee sinne myös. Se on noin helppo yksinkertainen. Striimata tonne ja... Joo, näitä pystyy sitten näitä itse äänijuttuja ihan pystyy säätelemään tästä myöskin. Miksi haluaa täällä esimerkiksi live, no toi nyt ei näytä, toi näyttää ihan tommosta, mutta täällä esimerkiksi on tohon säädetty toi. Esimerkiksi on tommonen. Mut eipä tossa nyt sitten, tää on aika simppeli systeemi ja asetuksista nyt sen enempää, mutta tossa nyt on noin, miten saat lähetyksen sitten restreamille ja sitten voi niinku jotenkin laittaa tuohon kommenttiosioon, voi laittaa tietenkin kommenttia ja vaatii tosi hyvän tietokoneen kyllä, että mullahan itsellä tässä on aika tuore kannettava tietokone, että se on tässä on tässä mä muistan mitäs kaikkea tässä nyt oli. Aika hyvä tasoinen tässä on ihan, että tässä on suorito Intel Core i5, sitten U CPU. Ja grafiikkaa me saa Intel HD 550. Että on tossa aika hyviä. Levyn kapasiteettia on 256,1 gigaa. Sitten on aika vähän sitten käytetään tohon itse käyttöjärjestelmään. Käyttöjärjestelmänhän on sitten Ubuntu, Linux Ubuntu 20.04 LTS. Se pitää käyttöjärjestelmähän Linuxilla se vie yllättävän vähän sitä itse muistista, että joka niin kuin antaa just tämmöisen striimaamiseenkin erittäin hyvin että jotkut päättää taas, että niin kuin, ettei pysty niin kuin Linuxilla ei voi striimata, mutta kyllä tämä on ihan mahdollinen täysin tämmöisellä. On täysin mahdollinen tehdä vanhaa käsitettä, siis ihan olemattoman siivun vie niin kuin koneen muistista, että toisin kuin Windowsilla, että se tilaa niin kuin vie ihan käsittämättömiä määriä ryöstää koneesta, että ja sitten on tietenkin, jos niinku striimata haluaa hyvin, niin sitten on tietenkin täällä, otetaan tuohon työpöytään taas näkyville. Eli mulla on täällä sitten tämmönen kuin se Brave selainta, mitä käytän. Tähän blokkaa mainoksia. Mainokset myös, tai mainoksia blokkaa. Tosi hyvä selain, että sillä on helppo netistä näyttää kaiken näköistä, että musta olisi täällä muuta semmoista. Joo, eipä tossa nyt oo. Ja videoiden editoimiseen, tai muokkaamisen editoimiseen, on sitten tämmönen kuin OpenSoft videoeditori. Toimii myös Windowsin kanssa myös. Ja Mac-tietokone, koska oli kans jo ilmainen ohjelmisto. Ja niin, tietysti jos niitä eri striimauspalveluita ja niinku mulla käyttää niinku esimerkiksi jos käyttää Protonmail sähköpostia eli protonmail.com, niin sinnekin niin tänä päivänä kun kaiken maailmasta seuraamista on netissä, niin se on tietenkin vähän turvallisemmin haluaa, että sinne ei niinku Google ja noin Microsoft tai Outlook
niin on aika epävarmoja alustoina. Kun ei niistä tiedä tänä päivänä, ihan pienestäkin voi lähteä tilit. Sulla tarvii olla, kun varsinkin urheilukisoja kun kuvaan, niin se on helposti sulla voi lähteä tiliin tai jotain, niin sieltä sulla lähtee kaikki mahdolliset muutkin sieltä. Että sulla on varmempi systeemi siinä. Vaikka urheilukisossa varsinkin, niin se on tosi vaikea vaikuttaa sinne musiikin tekijän oikeuksiin, että sä et pysty itse sitä oikein. Että se on kyllä, että näitä muita alustoja, että just tämä Restream on sen, että niin kuin tosi hyvä, että sitten on näitä muita alustoja, niin kuin DailyV ja tämmöisiä, että niin kuin voi striimailla, että. Mutta näissä nyt löytyy paljon niin kuin, mitä muiltakin, miten niin kuin, näitä neuvoja, mutta tässä niin kuin, näitä teknistä puolta, miten sitä pystyy niin kuin, tekemään multistriiminä ja tämmöisiä niin kuin, vaihtoehtoisia tapoja siihen striimaamiseen. Joo, mutta tuohon laittaa tuohon kommenttiosioon siihen, että miten toimii. Ja tosiaan, että vaatii kyllä aika hyvän koneen, että se kyllä se Core Vitone on ainakin, mitä suosittelisin ainakin, ja sekin läppäri varsinkin, että jos sitä mukana pitää paljon, niin tietenkin joillakin on paljon pelistriimaajilla, että se on niinku pöytäkone, että se pitää olla niinku, että se on niinku paikallaan ymmärrettävää, mutta sitten sulla on semmoista, sä haluat striimata jossain muualla, niin silloin tietenkin se on se läppäri paras siihen, ja paras milläkin on, niin kuin, jos varsinkin jos ulkona joutuu, niin kuuma ilma kesällä niin, tai niin kuin muutenkin, että pitkään, niin poistaa akun kokonaan kannettavasti, että koneesta, että käyttää verkkoviralla vaan, niin ei polta koneen akkua. Tämä on yksi, mikä, niin kuin, millä saa sitä koneen rasitusta vähennettyä. Mutta tässä nyt nämä vinkit, ja sitten löytyy esimerkiksi Videoneuvokselta löytyy ihan hyviä vinkkejä, mitenkä näihin enemmän niihin muihin teknisiin, mitä siihen voi lisätä kaikkea näytölle ja tämmöistä, että ja muiltakin joiltakin tubettajilta, mutta se on vähän miten Linuxilla tehdään ja miten sitten niin kuin tälleen multistriiminä tehdään ja tämmöistä muuta tämmöistä muunlaista teknistä puolta tässä, mutta ottakaa kanavaa tilaukseen ja kommenttia. Seuraava videon parissa sitten, että mä toivon keksitä jotain, että moi.